Meillähän on tämmöinen osio tässä haastattelussa kuin biisi haaste. Oletko kuullut? Joo, sä taisit tästä pelotella. No kuule, hommahan menisi sillä lailla, että mulla on tuolla noin 50 drumless-raitaa, siis erilaisia musiikkikappaleita, ja niin ne on sulle vapaasti valittavissa sieltä. Voit kuunnella aina pätkän yhtä ja löytää sieltä se ehkä semmoinen raita, mitä voisit sitten lähestyä rumpusetillä. Niin mites tämmöinen haaste? Lähdetkö mukaan? No ei muuta, koitetaan vaan. Selvä. Me ruvetaan katselemaan biisiä se seuraavaksi, ja sen jälkeen sitten ruvetaan lähestyä sitä rumpusetillä. Selvä. Thank you.
No niin, Kepa. Biisihaaste on nyt ohi. Joo. Mikäs fiilis jäi? No ei mitään. Tämä on Jeff Porcaron soittama jumalainen raita. Ja sitten se rumpufillikin, en kerinyt ihan kyytiin siihen mutta kiva oli. Se on tärkeintä. Se on nimenomaan kyllä tärkeintä, että sitten jää semmoinen mukava, positiivinen fiilinki. Joo. Ja tarkoitushan ei ollutkaan tietenkään se, että sun pitäisi soittaa just niin kuin Porcaron sen soittanut, vaan niin kuin tavallaan sun oma näkemys tästä näin. Että, nythän tämä haasteen tekee se, että tässä on vaan tämä yksi kuuntelukerta, ja sä et edes halunnut sitä kuunnella loppuun asti, sanotaan, että lähdetään tekemään. Se oli ihan, mutta eihän siinä ollut mitään, niin kuin, siinä ollut mitään ongelmaa. Eli me kuunneltiin se tuossa kertaalleen, niin mä en huomannut, että siellä olisi tullut mitään sellaista, niin kuin, se on niin semmoinen viimeisen päälle ammattimiehen suoritus. No joo, kiva oli, ja sitten koettiin, niin tuolla on hyvä tuo, kuitenkin tuo piiska. Koitti osua siihen, kun sun päälliköt vetänyt, niin se on nimittäin paikalla, niin yritti olla aina osumatta, mutta kivaa. Se tuli kyllä tosi hyvin paikalle. No kiitos paljon. Tuuri. Eikä ole. Se on puhasta ammattitaitoa. Kyllä. No, jos sä saisit toisen noton, niin tekisitkö jotakin juttuja eri tavalla? No joo, ehkä mä sen siellä olisi se yksi hidastuspaikka. Mä en sitä muistanut, siellä on semmoinen. Niin ehkä siinä voisi vähän, mutta hyvinhän se kuoli käsiin siinä kohtaa kuitenkin omalla lailla. Ja sitten tietysti se varmaan se, kun se on jäänyt laulufraasi loppuun ja sen jälkeen lähti se filli. Se on pieni luukku ja sitten se minun jäi ne hienot flämit soittamatta, mutta ei mitään, ehkä sitä koittaa sitä korjata. Niin just, joo, että sä haluaisit sen soittaa. Niin, koska se filli on semmoinen niin kuin, sehän on aika ikoninen. Se on oikein, se on ainoa oikein se ikoninen, se on paljon ikoninen filli. Kyllä. Sitä on hehkuteltu monissa eri yhteyksissä, tätä kyseistä raitaakin ylipäänsä. Tämä on niin kuin Porcaron hieno rumpuraita originaalisti. Ja mikä taimi, se laidback, mikä hänellä siinä on, se on niin kuin vertaansa vailla. Se niin kuin lepää kyllä hienosti. Alusta loppu. ei kauheasti kiihtyile. Ei. Mennään vähän tämän hetken kuulumisiin. Elikkä tuossa aikaisemmin käytiin vähän läpi tätä hetkeä, mutta mennään vähän tarkemmin siihen. Niin, teetkö esimerkiksi studiosessioita kuinka nykyään? No kyllä silloin kun niitä on, niin ennen vanhaa niitä oli vähän napakamminkin, mutta että nyt oltiin tosiaan sen Tessa Virra, Olli Peuhi ja Peter Emberin kanssa tuolla Finvoxilla tehtiin. Se on se viimeisin mitä nyt on tuossa ollut, ja jotakin on tulossa välissä. Tuo on lähinnä sitten vielä studiohommasta sen verran tuo oman rautalankalevyn sitä viimeistelyä, semmoista niin kuin tavallaan eletään jo miksausvaihetta sitten. Että tämä on jo, onko tämä järjestyksessä jo toinen? Tämä on itse asiassa, onko tämä onko tämä nyt viides levy. Joo. Ja sä soitat itse siinä kitaraa. Soitatko sä myös rummut? Joo, soitan kitarat, rummut ja perkat. Just, eli kaikki niin kuin, mitkä taittuu. Niin. No joo, ja sitten jännittäviä hetkiä, että mä soitin yhden intro, soitin basson siihen introon. Se oli sama kuin tuo kitaramelodia. Ja, ja sitten jossakin biisissä soitin komppikitarakin itse. Just. Mutta sitten mulla on niin kovia kavereita, että Havukasen Jaku on oikein käsi soittanut. No akustit kitarat sille, että ei ihan paljon parsimista. Ja sitten mun lapsuuden kaveri Kari Vehkaluoto, Vehkis soitti bassot. Ja sitten siellä on vähän jousia vilahtaa ja tällaista elokuvallista fiilistä. No niin. Koska tämä julkaistaan, koska se näkee päivänvaloa? Ei ole ollut siitä sen kummempaa paniikkia, eikä ole tehtykään aikataulut, että mennään aina, kaikilla on kaikkea aika paljon. Mutta nyt ollaan tosiaan siinä miksausvaiheessa, ja sitten Mika Kalmi, veljeni Tikossa myös, niin hän miksailee sitä tuolla Italiassa nyt. Aha, okei. Sulla on nykyään, sä asuksen Mäntsälässä, oliko se Orimattila? Anteeksi, sinne suunnalle kuitenkin. Läheltä liittyy. Onko sulla siellä kotona sitten jonkunlainen äänitysstudio? Siellä on studio, joo. Se on aivan järkyttävän hieno paikka silleen, että sä voit vaikka yöllä soittaa rumpuja, se on tehty kelluvaksi se tilaa.
Se on, se on joka kerta kun aukaset se ove vielä nykyäänkin on semmoinen kiitollinen fiili, tämmöinen on. Onko se tehty niin kuin asuinhuoneiston yhteyteen vai onko se joku erillisrakennus? Se on asuinhuoneen yhteydessä. Se on semmoinen vanha koulu, semmoinen pitkulainen rakennus. Toisessa päässä tässä talo on tuolla asuintilat ja tullaan sitten aulaan. Ja tässä aulan keskellä on sitten jännästi se studiotila ja se on mun varasto, mihin mä saan sitten rummut ja kaikki korkeita huoneita, niin kattoo asti setit pystyyn. Ja sitten näin päin, täällä on iso sali. Ja ison salin puolella on vedetty jo, siellä on sähköt, siellä on viuhkapakka, että jos isompi bändi on esimerkiksi, niin voi äänittää sieltä sitten kai. Okei, no onko sä siellä tehnyt jotakin äänityksiä siellä isossa? Itässä mä en ole striimejä tehty, joku striimi tehtiin sieltä ja noin, että en ole, mä oon miettinyt sitä, että oli jo näin lähellä, että alan ostella pöytiä ja kaikkia systeemejä ja upottamaan loputkin viimeiset pennit mikrofoneihin. Mutta sitten kun tuo Mika Kalmi, tämä minun äänittäjäkaveri, asui siinä puolen tunnin ajomatkan päässä aikana, niin siellä oli kaikki. Siellä oli SSL-pöytä ja noin meillä siellä käytössä. Ja noin, niin mä ajattelin, että ehkä minä en ala, kun minulla on puoli tuntia, mä pääsen tavallaan sitten tuollaiselle niin kuin surjopaikkaan, että ne en ala tänne kuitenkaan panostamaan ehkä vielä tässä kohti, mutta ehkä jossakin kohti jonkunnäköinen sydämi tulisi olemaan, aivan. Jossakin. Aivan, aivan. Eli suunnitelmia sitten. Joo, vähän, kyllä se on vähän sinne kangertanut. Joo. No, sieltä studiosta, niin minkälaisia mikrofoneja sä tykkäät käyttää sitten äänityksessä? No tuolla on ollut siellä, Mikalla oli, meillä oli lainassa, kun mä muistasin nyt, voisin hyvillä mielin mainostaa, mitä siellä oli. Mutta mähän en muista. Me saatiin tämmöisiä laadukkaita mikrofoneja suomalaisilta rakentajilta ja mähän en niitä tietenkään muista. Mutta siis mulla on vaan itselläni ollut sitten tämmöiset höppänävehket tämmöisiin klubihommiin. Oikein hyvät mikit riittänyt siihen, että yksi overheadi ja sitten 5-7 tuossa snaressa ja sitten beta 5-2 bassarissa ja sitten mikä oli SM-7-1 vai olisiko se joku tämmöinen malli ollut, tuli yksi puikko vaan. Okay. Mutta tässä studiossa meillä oli sitten kaiken näköistä. Siellä oli yksi semmoinen jännittävä partakoneen näköinen kummallinen vanha 5-6-luvulla, vähän särölle ja kaikki hyvin. Oletko käyttänyt jotakin tiettyä mikitystä? Onko sulla valmiina esimerkiksi aina joku tietynlainen mikitystapa siellä omalla studiolla? Että Ei oikeastaan. Se on ollut minusta aina jännittävää. Samoin kuin Jakun kanssa on Havukas ja Jakun kanssa mikitelty joskus, että koetetaan mikä tämä on. Aina kaikkea koetetaan. Mm. Että joskus saattaa löytyä mielenkiintoisia niin kuin ihan ouvostakin jutusta. Mutta sanotaan, niin kuin, mitä nyt on ollut. Meillä on ollut vähän dinamiikkeja eri huoneessa, jos mahdollista ja noin, ja tuolla Mikaluona se onnistukin hyvin. Ja sitten mutta niin kun, esimerkiksi tämmöinen, että alakalvoa mikitettäisiin virvelistä, mä en ole sitä oikein kaivannut ikinä. Esimerkiksi jätettiin pois, no on meillä joskus ollut ehkä se, mikä on laittanut, mutta sitten niin kun, riippuu vähän esimerkiksi, jos joku biisi soittaa hirveän hiljaa, tai jotenkin, mä oon soittanut jotenkin Tomi ja virvelillä, mutta tosi hiljaa, niin on saattanut olla, että se on sitten vaan niin kuin niillä, ei ole yhtään lähimikkejä, vaan siinä ympärille on kasattu joku valli tai källeitä mikkejä. Mutta niitä sille me aina niin kuin koetettu, vaan katsotaan, mitä siitä tuli. Sitten ei ole semmoista standardiratkaisua. No, onko tullut mitään aha-elämyksiä sitten sitä kautta? On joo, että tuommoinen tuo säröllä rähinämikki tässä välissä oli minusta ihan mahtava raidin alla, silloin kun oli kahden etutamiset. Se oli minusta hyvä. Ja sitten joku bassarihomma sillä lailla, että sulla on niin kuin oli niin kuin joku ihan semmoinen akuankka mikki, tämmöinen joku vanha tämmöinen, ihan semmoinen jonkun kasettimankan tai jonkun. Juu. Ja ne on niin kuin niitattu yhteen tuohon niin kuin reijän kohdalle ja sitten niin kuin yksi sitten yläpuolelle, niin kuin metrin tai puolentoista metrin päähän jopa. Okay. Ja ehkä siinä pieni särö. Niin kaikkea semmoista kummajaista onko, että joskus toimii tosi mukavasti, mutta se on semmoisia niin kuin vahinkoja, että tämä kuulosti tässä hyvältä. Niin just, joo. Onko ne päätynyt tuommoiset kokeilut sitten johonkin äänityksiin niin kuin levyille? On, kyllä ne on jostain, kun jätetty, tämä kuulostaa rajuilta, että aina oli. Ja sitten meillä oli yksi tilamikki, oli semmoisessa ouvassa paikassa tällä selän takana, niin kuin pään yläpuolella. Ja ajateltiin sitä, että miten se toimii, kun tämä täältä ollenkaan. Mutta se oli jännittävä, semmoisen kummallisen kuvan sitä huoneesta antaa. Jostain syystä. Joo. Niin se jätettiin, niin kuin, se oli niin kuin sen biisikohtainen. Just. Ja sitten tietysti kun on tehty päällekkäishommaa, yksi vispilaraita oli semmoinen, mikä ajettiin tosi sohjoon niin kuin säröille. Ja sitten mä soitin tuollaisella isolla käsirummulla. Se oli tässä niin keskellä, että siitä otti kaikki vähän kaikkea. Niin se oli kai se
jännän kuulonen, kun se vähän niin kuin vello. Joo. Se on oikein selvä, että mistä se tulee, mistä se menee, niin, niin semmoiset jäi sitten kyllä. Ne oli mukavia vaihtareita. Mielenkiintoisia juttuja. Joo, se kokeileminen on aika mukava. No joo, siinä saattaa tehdä tämmöisiä. Joo. Joo, välillä saattaa osua. Osua. Osuu tai uppoo. Niin, nimenomaan. Kyllä. Tuleeko mieleen jotakin sellaista, mitä haluaisit tässä jakaa vielä haastattelun loppuosalla niin kuin meidän katsojille? Eli onko jotakin kommelluksia sattunut nauhoituksissa tai live-tilanteessa, mikä voisi olla tässä yksi semmoinen mielenkiintoinen juttu? No kommelluksia, niitä on tietysti on kaiken näköisiä ollut. Semmoisia legendaarisia juttuja. Backeristoria. Backeristoria, joo. No sanotaan kommelus oli minusta hauska. Yksi semmoinen tuli meille, kun oltiin tuon Wigwam-keikalla Tavastialla. Ja sitä, minä muistan edeskö sitä aikaa, että käytiin tuolla Raittisen Epun luotsamaan aikoinaan Tunturi Blues -festivaalilla Saariselällä. Ja sitten me oltiin treenattu napakasti sinne biisejä. Siis niitä oli aika paljon ja sitten isolla työllä punnerrettiin ne sitten nippuun ja kaikki hyvin. Ja mentiin keikalle, eka biisi lähti, niin siinä, että hetkinen, että Rekku vetäisi soolon, se kesti niin kuin 12 minuuttia. Ja kotilainen piti sitten vartin verran. Katsottiin, että minkä hiton takia me treenattiin näitä biisejä, kun se levitty ihan kolmella kappaleella. Tästä se oli hauska, mutta sitten tähän liittyy Tavastialla oltiin. Se oli Tavastian keikka vielä ja tietysti se oli vähän niin kuin tuommoinen silloin lailla niin kuin tärkeä keikka mullekin. Totta kai se Tavastia on aina, se on niin kuin niin mahtava paikka. Ja siellä vedetään ja alkaa nämä pitkät soolot. Ja ne oli niin pitkät, että mä kahtelin ympärille, niin oli hirveän kivaa. Ja tuttujakin näytti olevan morjes. Ja vedetään. Ja sitten Rekku kääntyi oman soolonsa jälkeen minun päin, että okei, nyt voi. Niin mä ajattelin, että voi niin kuin mitä. Niin, että näyttää niin kuin eteenpäin tämän biisin. Mä olin unohtanut, mikä biisi oli. Mikä biisi oli, niin mä olin hyvänä pitkä soolo. Niin Rekku vaan sanoi, että no, että hyvä, hieno homma, että joo, että sullekin käy näin. Se Rekku laski se siitä, että olen aivan tutkassa, koska mä en tehnyt ollenkaan, mistä on kyse. Mikä biisi oli? Muistatko vielä? No tai en muistaa nyt sitäkään, mutta joka tapauksessa tempo vaihtui semmoista halftime-hommasta vähän niin kuin vähän nopeutettuun. Niin kuin me soitettiin Mossen kanssa se vartti niin kuin Eikä me tehty mitään, piettiin tämmöinen mantra ylle ja jäbät imitoi siihen päälle hienoja asioita. Ja mä vaan unohdin, että mikä hiton kappale. Näin voi siis käydä. Näin ihan hyvin voi käydä, ja meikäläisen kohdalla varmaan. Eiköhän se ole ihan jokaiselle mahdollista, jos on riittävän pitkiä sooloja ja ajaudutaan vähän vieraille vesille välillä. Niin joo, mutta hauskaa oli. Ihan varmasti. Joo. No, me ollaan nyt tässä kohtaa haastattelun lopussa ja mä kysyn aina sen viimeisen kysymyksen, jonka tietenkin kysyn myös sinulta. Annettu. Ja lähdetään tämmöisellä ajatuksella liikkeelle, että jos meillä olisi tämmöinen kaveri, joka on nyt uransa alussa, lähtöpisteessä ja miettii, että mitä hän sudenkuoppia hän voisi välttää tässä uran varrella. Niin sanopas konkarina hyvä neuvo tällaiselle kaverille, että minkälaisia tyyppejä, minkälaisella tyypillä riittää töitä? Onko jotakin? Joo, kyllä se on minun mielestä aika selkeäkin siinä mielessä, että täytyy olla niinku avoin ja sitten niinku yhteistyökykyinen. Täytyy ymmärtää, tässä on taiteilijoita ympärillä, kaikilla on niinku oma juttusa ehkä näkemyksessä, että oppii niinku siinä ympäristössä toimimaan silleen niinku rennosti, ilosti ja sitten tehdään se työ aina niin kuin kunnolla ja jo pohjatyö kotona. Että se on niin kuin valmista. Sä voit niin kuin sitten vaan keskittyä enemmän siihen ilkamointiin. Sitten, että otetaan niin kuin hyvällä mieli ja hoidetaan homma ja turhista ei naputella. Just näin. Hei, siellä on mahtava neuvo kaikille teille nuorille, jotka mietitte, että mitähän tässä oikein uran varrelle sitten mahtuu. Niin näitä kannattaa ottaa opiksi tässä. Jep. Hyvä. Hei, oikein mukavaa, kun te olitte meidän seurassa. Me kiitetään teitä ja kumarretaan ja kiitos Kepo. Kiitoksia ja kutsusta. Oli tosi mahtava saada sut tänne.
ja tosi paljon kiitoksia, kun tulit. Ja kiitos katsojille todellakin, ja muistakaa tilata kanava, se on aina meille elintärkeä juttu. Kepakin on tilannut. Ei muuta kuin palataan rumpujuttuihin. Morjes! Moro!